No niin, oikein hyvä päivä taas. Tervetuloa tänne Subnautican ihmeisen maailmaan. Episode 100 lähti käyntiin nytten. Ja tota... silleen. Ei mitään. Aletaan hommiin. Ja tota... no niin, tää huutaa tää mulle nyt ihan täysin täjäpätä. Elikkä, mitä kaikkea me piti tehdä? Ihan helvetissä kaikkea. Piti räjättää mestoi... tolleen. Joku karvasuus. Tätä. Joo, sitä saaribeisiä pitää laajentaa tuolla noin. Meillä on tunti aikaa tehdä kaikennäköistä hullua. Siis niitä akvaariot piti tehdä joku 100. Juu. Ja sanotaan nyt tähän heti alkuun, että mä saan tänne 100 valmiiksi ja internettiin pistettyä. Niin tota... Subnautica jää tässä hetkeksi tauolle, koska tästä oikeasti rupeaa loppuun hommat kesken, niinku tekeminen. Se osa tässä kaikkea semmoista, niinku meet skannaa joku kukkasen tuot, vai mikä tommonen levän jostain tuotanoa ja silleen, ja jotain tämmöistä yleistä häröilyä. Mutta ei mitään semmoista turpa kiinny, saatana, kun mä juttelen täällä. No onkin, niin tota... ei oo mitään semmoista niinku... ihmeempää tekemistä, mutta sitten kun tuo seuraava päivitys tulee, siihen menee jotain X määrä aikaa, en tiedä. Se on vissiin eksperimentaalissa menossa ihan hyvää vauhtia eteenpäin. Niin tota, sitten kun se tulee tähän normaaliin, niin lähdetään sitä sitten ihmettelemään. Se on vissiin sitten aika iso päivitys. Siinä vissiin tulee se prisoni tuon laavamestassa tulee vissiin sieltä, niin se on vissiin melkoisen iso paikka tutkittavaan paljon. Ja tulee vissiin uusi vihollinen kautta vihollisia tulee uusia ja tolleen. Mut tosiaan tän jakson jälkeen Subnautica jää hetkelliselle tauolle taas vähäksi aikaa. Siksi aika kun päivitys tulee tai tämmöstä. Mutta joo, ei siitä sen enempää, niin totta mennäs tonne johonkin päin tekee jotain. Mistä me aloitetaan? No pitäisikö meidän siitä akvaariosta aloittaa nyt saman tietysti eka, kun ollaan tämän niin basin vieressä. Meillä on muuten aika paljon metal salvagea täällä, voitais vähän vääntää niistä titaniin. Tarvitaan siinä titaniin, kun tänne jutut. Eikö noita kaloja saanut taskuun, mitä tuolla on? Muistaakseni sai. Mä mietin vaan, että tota... pitäisikö meidän tehdä ihan semmonen oma kerros niille? Vai johonkin päin pitäis kyllä laajentaa tätä basea sille vähän järkevämmin? Koska ne on tossa noin ne kalat tuolla. Jos mä vaikka niinku... se voisi olla siistiä, jos mä sitä vähän niinku nostaisin ylöspäin. Mitä tapahtuu, jos mä revin tosta yhden tommosen pihalle pois välistä? Let's see! Tänne ei sijata vielä, mutta mennään. Okei, mulla on titani sille ihan helvetisti. Ja tota, nehän tarvii vaan titani nämä näin, joo. Ja mä en nyt muuta vielä tarvii. Niin mennäs vähän laajentaa tätä basea nyt ensiksi. Juu! Otetaan tosta kuulkaa, no juu. Miks näin voi pysyä nää niinku kamat käsissä, kun sä tuut pois tota? Miten sitä toimii? Mä pystyis vääntää tän tänne näin. Mitä tässä tapahtuu, jos mä pistän tähän näin? Meneekö ne ihan paskaksi? Mutkalle. Let's see what happens. Holy motherfucking ass, mitä hittoa tähän, jees. En mä ehkä sitä tolleen halu. Toi voi rysähtää alas tosta aika nopea. Otetaan pois. Hetkinen, 48, se niinku oli jotenkin tossa kiinni tossa toisessa peissä. Mitä hittoa? Eikö mä katso tossa, missä mä töötin tonne? Tyytti. Ai niin, mut hetkinen. Mitenkäs tää nyt? Niin, niin joo. Siit tuolla on pitkä putki ton. Joo, no ehkä meidän pitää tehdä putki. Johonkin tää semmonen connector. Minä pistin? Tohon pystyy pistää. Jos mä pistän tähän yhden. Mä käyn esimerkiksi tohon. Niin.
Ai niinku noit ei pysty purkaa, kun siinä... Joo, aivan. Tähän toi vielä toinen. Noin. Nyt se on aika hyvä... No en tiiä. Katsotaan. Pystyykö tohon nyt pistää tämmösen? Ei pysty. Niin, siihen pitää pistää tämmönen töötti. Tommonen. Pistän tämmösen vai semmosen T-risteyksä? Pistän T-risteys. T-compartment. Mikä joku semmonen? Menit sen kiissi. Menit, ei juma! Nyt to. Ja jos mä nyt pistän tohon tommosen, en mä pysty pistää. Pystympäs! Ei siihen. Herra jestas. Totta. Tuo. Noin. Näyttääks tähän tyhmän nyt? No ei se nyt ihan hirveen tyhmän näkönä. Tää voi tulla vähän nihkeen näkönä tosta noin. Kuinkas monta erilaiset kalalajia meillä on tuo? Eiks näihin tarvinnut tota... Ei pysty pistä. Ei perske. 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 Mut jos... Joo. Tässä tulee erittäin perseen näköinen meistä kyllä. Pitäisikö meidän... Oh my god, mitä tapahtuu? Niin mä menen varjoon. Tässä kyllä tulee vähän nihken näköinen. Hei, mä keksin nyt ihan täysin. Nyt lähti semmonen idea käyntiin, että mitä järkeä. Mä en tonne mun saarelle. Saan kuin ihmeen viesti. Katsotaan ihan nopea. Katsotaan yhdessä. Joo, joku meni live. Dex bonus went live. Alright, sit on nää pois. Kuulkaas, tehdään tämmönen juttu. Mulla loppuu ihan happi läpällä just. Ihan just tapa nyt. Tehdään tänne, kuulkaa. Täällä on kuulkaa lääni niin mä perkeleesti. Mikä helvetti tuolla? Eiku niin, se on se meidän juttu, minkä me rakennettiin. Mä piirtäisin tuolla erittäin huonosti. Hei, tässähän meillä on lääni niin mä perkeleesti. Tehdään muutama tommonen tota... Hei, come on. Tota... Foundationi. Toho. Eiku, pistä sitä. Pistä toho! No älä pistä. Tuo. Mä niinku halusin nää valmiiksi tästä näin. Noin. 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 Ja noin. Vähän lisää vielä. Tää... Ei juma, menniks kaikki noin jumput? Ei perskele. Hirvittävän kalliit oli. No. Melkein pitää pistää cheatit päälle. Olisiko mitään? Creative mode. Se voi olla jossain vaiheessa pistää creative mode päälle, koska loppuu ne materiaalit. Ja tässä menisi koko viikko, kun tän kävis hakee niitä matkaskuja. Tosin... Se on tota titania, mitä mä niinku käyttäisin silleen eniten noissa rakenteluissa. Niin se melkein voisi ollakin silleen, että sitä niinku käyttäisi sitten kreatiivel ton niinku tässä jaksossa, ei niinku rupes siittää kunnon. Vetäis kreatiivel noin mökit tänne näin. Tosiaan kun noin vaan tarvii sitä titania noin tommoset huoneet. Ja siitähän löytyy ihan mistä vaan, niin se on ihan turha silleen lähteä etsiä mun mielestä nyt tästä. Mikä herätti nyt, kun karva menee koko suuhun? Onko se mun viikset? Ei hitto, pitäis varmaan ajaa pois. Hei, pistä se siihen. Noin. Ei mun riitä titanin hito säiliöihin. No ehkä mä teen multipurpose roomit tota. Teen ne tota sillä creative modella. Ei huueta siellä nyt. Tulkaa itse pelaa. Joo, mä pistän kreatiiven siksi aikaa, kun mä teen noin huoneet. Koska niihin menee ihan helvetissä se titani. Mulla ei riitä niihin tota... Kreatiiven. Ei riitä noihin juttuihin.
Virta kuin juttu. Jutska teriitä. Okei. Okay. Miksi tähän ei pysty tekemään? Koska tää on ihan jees tää peli. Mä tonne voit. Oort. Okei, tohon pystyis tekemään. Miksi mä en pysty tähän tekemään näitä? Tohon py... No juu. Joku hetki väärän oppi. Just tommosen melkein halusin. No tehdään tohon. Onks se skiit tässä? Platformissa. Mä en tiedä nyt yhtään mistä mitä. Hei, miksi tohon ei pysty tekemään tota? Tommosen pystyy. Ei kun hetkinen. Tehäs tommonen... Ihan testi. No, mitä helvetti väärä nappi koko ajan? Tommonen. Why in the can I can't? Siit tuli semmoses elämän siistempää kieltä. Kokeillaan se tälleen. What? Non-visible should be deconstructed first. What? Joo. Tän pystyy. Näitä kahta ei pysty... Näitä ei pysty tekemään mitään. Tolle pystyy tekemään. Se on sama. Tälle ei pysty tekemään mitään. Eikä tälle. Ne on niinku vissiin nää vähän niinku kiissiä. Miks noissa kanssa? Mitä niissä mulla on kiinni? Hui helvetti, apua! Help! What? Tää on nyt ihan perses tää juttu. Onks mulla Terraformer? No ei oo, voi helvetti. Miten helvetti mä saas Terraformeri? Spoonaksin ton mun eteensä. Holy fucking ass. Yes. Let's never do that again. Onneko perseestä? Okei, elikkä noille kahdelle pystyy rakentamaan. Muille pystyy vissiin. Ja noille ei. Elikkä, no laajentaa tätä vähän eteenpäin tonne. Oli mun nautus päässä, ihan jees. Elikkä... Tuohon. Tuohon. Sitten rykästään tänne. Tuo. Kaksi. Kolme. Pystyn mä tekemään tätä nyt tohon. En pysty vieläkään tekemään näin. Niinku, hetkinen, what? Why? Tähän pystyy tekemään. Mikä se nyt estää, että tähän ei pysty tekemään tota? Vähän kyllä cheatataan tonkin kanssa. Okei, no ei tähän siihen mitään. Jatketaan tänne päin. Joo, tähän pystyn tekemään. No nyt meillä on 5 huonetta. Ja keittiö puuttuu vaan. Kokeillaan saadaanko vielä tänne päin. No ei varmaan saada. Juu, ei onnistu. Okei, no tähän tohon... Hatchi. No mä nyt tän hatchi vielä tähän, kuulkaa. Noin. Warning. Emergency power only. Oxygen production offline. Nice. Siitä tulee meidän akvaario.
meistä. No riittääkään noin. Monta siinä nyt on? 5. Jos toi eka olisi semmonen aula, missä tullaan. Niin tota... Tehdään vielä lisää tänne vähän. Kaks. Varmaan tarvitsee vielä kolmannen. Toisen rivi tuohon viereen. Katsotaan. En tiiä. Ei toi nyt ihan tyhmän näkynä. Eipä. Noin. Ja noin. Oh shit. Okei, ne saa riittää. Nyt! Survival. Yes. Loppuks me täältä sähköt? Ei. Cool. Elikkä sit me tarvitaan tohon noin vähän sähköä tohon juttuun. Pitäisikö sinne tehdä joku tommonen reaktori? Lubrikanttia 4 titaani. Mulla on niitä lubrikantteja vissiin mielestäni tuohon mestas. Tai mikä toi on? Ja laittees. Cyclops. Just se. Mene, mene, mene. Siinä. Nice. Welcome aboard, Captain. All systems online. Ei hitto, älä huura. Ei kuulis mulle tullut. Ei ollut lubrikanttia näkään. Ei sitten, mutta tarvitsisin sitten titani myös. Paljonko mulla on tätä titaania? Tää on tyhjä. Tuo on tyhjä. Enks mä lasinkin varmaan tarvii johonkin? Yhden otin. Aitaan sitä itseasiassa vähän lähemmäs. Hetkinen, tuolla on yksi tommonen purettava. Se on varmaan tässä aika hyvä. Juu. Noin. Noin. Voitais korjaa tää samalla, ettei se valita meillä aina. External hull damage detected. Missä ne damaget oli? Juu. Varmaan tossa päällä. Mä tota... Tuli tänne ihan mieleen vaan, ihan by the way. Aloitin uuden pelin taas ihan testi mielessä, niin siinä oli taas FPS ihan helvetissä paremmin kuin tässä. Juu, juu. Mites mä sitä lubrikanttia sain? Oh shit. En tiedä, mennään tuossa sisälle hetkeksi. Tehdään tämmönen aula jotain siistiä. Okei, täällä on niitä semmosia siistejä juttuja. Aula tarvii pöydä. Semmoinen kuin respa. Eikö oliko sitä nyt semmosia baarijuttuja oli jo, joltain lab counterit. Mites nää toimii? Ai vitsi, niitä ei pysty klippaa ton seinän sisään. Menikö nyt vähän väärinpäin? Oh shit. Joo meni. Miksi pitää pistää näin päin? Tästä ei kyllä hirveesti näy noita. Olisiko tos? Tos. Joo. Sitten toinen viereen. Noin. Tiettikö vaikka kuinka paljon ahisti toi? Erittäin paljon. Hitto kun näitä pystyy klippaa. Sitten kun tää menee niin maailman nopean jätkän liikkumaan. Mä luulen, että tätä ihan hirveän hyvin saattaa noin. Sitten kun panaa vaan väärää nappi, niin kaikki on hyvin. No se saa nyt riittää tohon. Joo. Sitten pistetään kuulkaa yksi tänne niinku täältä tulemaan. Tuohon jää semmonen kiva pikkuinen hole. Oisko tos?
Juhuu, ihan helvetin näppärä. Menis nyt ihan mutkalle. No nyt ihan hirveen huonosti mennyt. Okei. Ja siis mehän tarvitaan kahvinkeiti. Mitähän se on? Siihen niin. Selvä juttu kuule. Ihan sama mitä tollaan tästä kuule. Ja koska tää on semmonen niinku mesta. Tähän tarvitaan tosi hieno seini. Pysymme toki... Ei, siihen ei pysty tehdä enää. Ai niin me tarvitaan ikkuna. Paljon se ikkuna makso? Makso. 2 lasia, okei. Okay. Tarvitaan vähän tosi siistejä plant botteja. Tehdään tommonen. Toho yksi. Se joku siisti kukka kasvaa. Pystyykö sanoa tehdä... Ei pysty tohon tekemään, aika perseestä. Olisiko tänne... Ai vitsi. Tää nyt lähtee pois tosta, koska mulla on parempi idea. 4 lasia! What? Okei. Okay. Toi tulee tohon. Tää puretaan tosta pois. Tiihän kuulkaa toi sittenkin tohon. Missä helvetissä nyt on? Kahvinkeiti, where are you? Täällä. Tehän se tohon. Johonkin. Tuohon paikka. Sit, ei, miksi mä en saa tohon noita living wallia? Onks toi liian lähellä mukaan? Juu, oli. Vai pitäisikö tehdä tän niinku counterin taakse? Ei pitäis. Tehän sen kuulkaa tohon. Se on varmaan aika hyvä siinä. Paljon sun sähköt maksaa? Ei se ole pelkkä kvartsi. Käydään nyt kvartsia. Nukutaan yö pois. Tai se vois vetää Dale. Miksi tää on tullut reikä taas? Mä korjasin ton reijä äsken. Mitä tää tapahtuu? Enkö mä korjannut tää just äsken? Mä en mä halua korjaa sitä. Ton vois ottaa pois. Noin! Then we go here. Okei, okay, elikkä kvartsi. 1-2 paneeli riittää meille. Tosin tähän siihen lasiksi ihan helvetistä lisää. Basic materials, glass. Se oli 4, kun se yksi akvaario tartti. Onks mulla tossa muuta mun... Vai puriks mä sen? En ole varma. Mulla oli tossa basissa yksi akvaario se. Mulla on 5 lasia. Mä ehkä aivastin kohta. Melkein kaatu lasi. Oh shit. Okei, okay, mennä sanon. Tehdään pari paneelia tämä. Joo, esinnä. Ihana FPS. Yes, tykkäsin. Mites mä pääsen tuonne katolle? Tarvis mun päässä sinne. Jos mä teen tähän näin, niin toimiks? Do you worka? Yes, you worka! Musta kyllä tuntuu, että tarvitsen vaan yhden tommosen paneelin, mutta tän 2. Kerta tuli tuota kvartsia. Kvartsia mukaan just. Joo. Nyt on paljon magempaa. Kattokaa tähän tämmönen. Ei persi, kun on näppärää. Oh, fuck. Tänne tarvitaan tietenkin tommosia tuoleja. Penkkejä, mitä nää on? Command chair. Office. Kyllä me tämmöset tehdään. Tuohon noin 1. No 1 varmaan riittää. Oh, fuck. Onko picture frame mitä? Jos niin saa sen kalat. Ui, vitsi, vending machine. Mihin tää mahtuu enää? Nice.
Kyllä nyt on. Tuota voisi vähän siirtää johonkin. Tehdään silleen fiksusti. Pistetään tää tuohon keskelle, näyttää näppärät. Noin. Kukkaruukku voi lentänyt seinää. Tehdään se tuohon. Ei, ei mitään kukkaruukkuja. Tarvitsen mennä tosiaan ihan niin living walleen. Oliks mun sitä... Ei vitsi, ei ole lasi enää. Onks mun tohon tää ikkuna? Okei, paljon sen maksanut tätä akvaariat? Tänne alien containmentit. Mis ne on? What? Eikö täällä ne on? Lasi 4. Hittona on kalliit. Ja mulla oli tässä näitä huoneita 1, 2, 3, 4, 5, 6 ainakin. 7, 8 huonetta. Mitä hittoa? Onko 7 huonetta? Tuon yhden voisi melkein purkaa tän tästä näin. Joo, puretaan tää pois. Niin nyt siinä on toi... Reception tossa noin, sit on tuolla toi itse main eventti. Eventti. Tai toi juttu. Tästä tullaan sisään. Joo, se on paljon parempi täällä, niin saadaan tohon tehtyä joku tommonen kukkaruukko. Tää kyllä... Ei vitsi, täällä on tämmösiä! Jihmän läätä! Tehdään tohon tommonen hieno... Kyllä nyt on kivan näköistä. Merkeä on, mihin kohta se meni tohon noin. Oh shit, aika näppärä. Sit tota... Ne varmaan riittää. Tehdään tohon vielä... Ei tommonen. Mä haluan semmosen seinän, missä ne on ikinä olikaan tossa. Tehdään tohonkin. On nyt siisti. Sitten tohon vois tehdä ikkunat. Mene vaan. Sitä hiton juttu niin paljon, että mitä järkeä. Okei. Mitäs mä tarviin täältä? Melkein vois vetää kreatiivia tonkin. Organic hyyjy. Aha. Minäpä otan tää tämmösen. Quartz. Ei mun kyllä tarvitse quartzi mihinkään. Tarvitsen tässä lasi ihan saatanasti. Yhteen menee 4. Vois käydä testaa muuten, että saaks niitä otettua niitä ötökökset käsiin. Kyllä mun mies pystyy ottaa. No se nyt riittävän kyllä. Paljon mun tilaa. Ihan helvetin vähän hyvä. Kaks... Tarvinko vartsia mihinkään? Eh. Käydäpä kattoo. Otetaan pari kalaset taskuun. Mistäs mä taas pääsen tonne? Täältä juu, wow shit, kun on ihana FPS. Katsotaan, onks tässä muutos vielä. Juu, onhan tää tää. Tässä saadaan... Tää on muuten kala. Sit saadaan vähän kamaa. Mistä siitä tulee H2 auto? -4. No en tiedä. Mut loppuu muuten poveri tästä jutusta. Riittääks mun tilaa? Riitti. Riittääks mun tilaa tohon? Onks tää täynnä suolaa? On erittäin hyvä juttu. Okei, otetaan sitä kala. Otetaan toi. Tuu tasku, kiva juttu. Kuinka paljon se vei? Ei paljon mitään. Ja nyt mennään tekee 1, 2 akvaaria, ainakin riittää. Mä voin melkein purkan tosiaan noin tosta mun pääbeisistä. Okei, tähän tulee ensimmäinen X-chipitti. Missä ne taas olihan tuolla noin? Shit.
Noin. Ai niin näinkin pitää hatchittää kaikki. Ei perse. Oh my god, kun menee massi. Massi kuin matsku. Mitä? Älä nyt tee, en mä jaksa hakea, mä teen tälleen. Siellä taas mennä kaikki matskut jo. Ei vitsi, ei onnistunut. Kai se pitää hakea batteri sit, saatana. Hopluti hoop. Plumpsis. Hei, puoli tuntia mennyt jo. Mitä helvettiä, aika nopea mennyt, kun tommoset juttuu tekee. Ei vitsi. Mulla on nyt 30 FPS nauts päällä. Varmaan haittaa saatanas, kun pelissä on muutakin kuin 20 FPS. Joo, ei varmaan haittaa kyllä nyt ihan just hirveästi. Joo, pitää muistaa pistää se takaisin toi 60 FPS. Tosiaan mä striimasin tossa yksi päivä, niin sen takia se oli se. Älä muuten kuole se mun tasku. Mä tulin hakemaan sitä batteria. Fem. R. X. 7. Noin. Oh, oh no. Joo. Jos jotain hyvin puoli pitää hakea sitten tosta 30 FPS, niin saa nopeammin uploadattu tän internet. Joo, mähän tosiaan meinasin striimaa tän, mutta tulin sit siihen lopputulokseen, että mieluummin tän vähän paremman laadun mistään tänne YouTubeen, kun striimaa semmosella 3000 bitrateillä. Koska kumminkin haluan sen tänne YouTubeenkin ihan hyvällä. Kohtuu hyvän laadulla. Okei, nyt. Right click. Be free, my friend. Hei, saatana. No helvetti siisti. Meidän ensimmäinen kala on tää. Pistäis tää yks toinen tänne. Sielu jumalata, nice. Ton vois kerrat täyteen. Onks tässä muuten... Se mahtuu 8 kalaa. Toikki otetaan silleen niinku... Juu. Alien Containment on taas jossain täällä. Mulla riittää kuule siihen matskut. Tää on seuraava huoneeseen, mutta riittääks mulla tohon... ...hatchiin? Ei vitsi, mut loppu klasi. Klasi. Oh, mitä tapat? Hups! Mitä helvettiä? Apua, hei! Hamo, mikä juttu tää tuli vaan tuota apua surmimaan? Hups, ei ihan vahingossa meni. Mitäs mun nyt tuu? Mennään hakemaan seuraavat kalat. Voitais ne petokalat sieltä. Itse asiassa kerran hakemaan vähän... Ei vitsi, mut kyllä loppu. Ei perse. Miutahan loppu nuo... Jutskat. Matsun on kaikki kalat mun taskuun. Ei varmaan mahu. Otetaan nää. 3, 4. Noita aika paljon. Missä teet vielä oli? Tuolla. Onks teet vielä? Eipä täällä olla. Mitä tapahtuu, jos mä puran ton ylemmän tosta? Niin tota... Teleporttaako ne tonne alas, noin toista? Mitä tuo oli? Vettä, anna mulle vettä. Mulla on hirveä jano. Mennäs tätä kautta. Jee, siellä on. Kohta kalaa. 34 minuuttia, no huhhuh. Ainakin kerrosakin sitä kuparijuttuu kanssa. Noni! Hei, päästäkö mut pois tän herreistäs? Kiitos. Mähän voisin purkaa meikä ton hatchin tosta noin. Koska ei mun tonne ihan hirveesti tarvi päästä. Ihan jeps.
Jeps kukkuruu. Toi vähän ahdas toi kohta tosta. Oh shit. Mennäpä tätä kautta. En tiedä kumpi on nopeampi, mutta syödä tossa pari tommosta. Noin. Climb down, please. Please. Siitä, nice. Sitten me otetaan täältä, kuulkaa, seuraavat kalat taskuun. Eikö olis mulla semmoista juttu siellä? Se ei ollut. Kuinka monta mahtuu? Ei vitsi, mä katsoin, hävis. Huh, kun säikä, kun ne oli niin erittäin jännän näköisiä nuo jutut tossakin. Onks kaikki kalat taskus? Ei oo. Siellähän ne on. Ja nyt mähän voin purkaa ton ylemmän tuota. Ihan, no siis molemmat voin purkaa, mutta mahtuuks mulle kammat? Toisen mahtuu. 1, 2, 3, 4, 5. Noin. Ja näin. Ja sitten mennään. Plati H. Mennään vasemmalle. Se oli tuolla jossain, tuolla. Eiku täällä. Tuolla noin ehkä, juu täällä. Teepä se siihen. Napataan täältä hatchi. Thank you. Ei siis ne vieraat tänne, ketkä tulee tänne ihmettelemään näitä juttuja, niin ei pääse tonne, onko jo hätsi. Joo, erittäin hyvä. Juu. Ehkä tänne pistää vaikka tota stalkerit. Nice. Stalk away, my friends. Sitten mä haluan käydä purkaa sen toisen. Kuis mä tarviin noita? Mä tarvitsin 2 niitä. Fuck. Musta tuntuu, että mä käyn taas semmonen pieni accident ja vahingossa tulee jotain juttuja tonne meidän juttuihin. Noin. Ai, mut riittääks mulla tila nyt, kun tääkin pitää hatchi vetää pois. Aha, lasen varmaan lähtee striimaan ihan just. Vähän tuntuu siltä. Hyvin mahtuu. Mä voin melkein purkaa vähän tätä beissiä. Tää on vähän liikaa iso tää mun homma. Aha, tämmöset sit sieltä. Ton vois tos purkaa ja tuolla ei vissi mitään ollu. Saata sitä titaanisella. Noin. Kuis kauan? 40 minuuttia mäkin nauhoittanut. Näppärä juttu. Kuka varmaan jaksois katsoa tätä. Mut se on kyllä aika jännä tota, näitä Subnautica-videot katsotaan ihan törkeästi verrattuna mun muihin videoihin. Missä se taas oli tuo? En sit tiedä mikä se on tässä viehättää tässä pelissä. Pistäkää kommentteja, mikä niinku tän pelin semmonen viehätys on, että tää jaksaa katsoa tätä peliä. Täytyy sanoa, että tää on ihan mukava pelaakin. Pistetään nää rapidrate sinne. Nyt kyllä tapahtuu semmonen vahinko taas, että menee kreatiivelle. Melkein kyllä pitäisi aloittaa uusi peli kokonaan, saatana. Mitä mä nyt taas etin täältä? Uusi peli. Mä teen sen ehkä sitten, kun tää, jos tää peli julkaistaan joskus, niin mä teen sen sitten silloin, uuden peli. Ja aloitan ihan alusta. Niin ja joku tota kysy pelin tarinaa. Mä nyt sen voin silleen nopeasti tiivistää tähän, eli tota... Me oltiin
aluksessa, meidän alus ammuttiin alas, koska me oltiin liikaa lähellä tätä saarta, kun tämä... Mikähän se on se juttu? No siis meidät ammuttiin alas. Joo. Se tykki ampui meidät alas. Koska tää on karanteenista mesta. Ja tänne ei kukaan saa tulla eikä saa mennä pois. Ja jos joku tulee tänne, niin lähtee henki. Paitsi meitä ei lähtenyt. Ja sitten jos yrittää lähteä pois tätä saaret, niin sitkin lähtee henki. Koska tää on karanteenissa. Tää oli semmonen hirveä virus, tai se oli bakteeri, mikä oli kehitetty ja se on semmonen, mikä tappaa kaikki. Näin se menee. Oli aika selkeä tarina. Ihan helvetin jees. Toivottavasti saatte selvä. Okei, hei. Meidän kalamesta on valmis. Ei oo vielä. Juu, okei. What? Tämä fucking selvä. Onneksi tol pääsee vähän tolleen. Olis kyllä se noclippi erittäin jees. Mennäs hakee sitä kuppari vähän. Welcome aboard, Captain. All systems online. Eiks oo kaks tommoista kuparipiuhaa se yksi semmonen juttu? Hetkinen. Onks mun kreatiivä päällä? Oli. Melkein meni. Mutta ihan. Noni, mikä helvetti toi? Ai siinä on valot takana. Kärä kuulkaa teki semmonen taulu, mikä ikinä onkaan. Kato miten se toimii. Vitonen. Ja se oli tommonen. Picture frame. Tehän se tuohon. Miten tää toimii? Set picture. Ai saatan, että pystyt. Oh fuck, onks mun mitään siistiä kuvaa tää? Upload. Oh fuck, siisti. Vähän magee. Pystyykö sinne pistää semmonen niinku slideshow menee? Ei pysty. Fuck. Tuohan voisi pistää melkein jokaisen tämmöseen huoneeseen oman tämmöisen picture frame. Ja sit siihen yläpuolelle tommosen... Mikä se ihme olikaan, semmonen signi. Ja pistää sen ötökän nimen siihen, niin sama. Nois! Nyt en kyllä testa. Okei. Toi on aika makea toi picture. Picture frame. Juu. Mitähän näitä örkkeviä voi saada tänne? Toi meillä on. Nää meillä on. Noi. Täällä on vielä ne sharkit. Mikä meet puuttus? Onks sanot niinku, siis on semmonen ghosti. Semmonen haamu. Sit se hiton sähköankera, se pitää kyllä hakea kans. Se on siellä toisessa basis. Hei, come on. Miks toi tekee tota nyt? En tiedä. Ihan sama. Noin. Se on valmis. Nukutaan yö pois. Yes. Samalla kun ajetaan tonne seuraavalle etapille,
mennään tota tonne saaribeisille. Jos mä nyt saan tän käännettyä tästä näin. Pitiks mun tehdä tuo mitä muuten? En mä muista. Mut siitä tuleeko makee tosta kalamestasta. Joo, sinne pitää vielä vaan tuot saaribeissit se sähköankeras vielä. Ja tota sillain. Nyt kaadan vähän vettä. Ai vitsi, ihanasti lorisee. Okei, miten mä saan tän pysymään? No mä nyt nopeasti käyn ton Windowsissa. Okei, nyt mennään. Joo. Tuolla on tullut ehdotus, että tekisin terraformerina telkan tolle tota Cyclopsille vuoren sisään. Se on ihan hyvä idea. Muistaakseni kokeilin sitä joskus. Siinä on vain yksi ongelma. Se on erittäin vaikeeta. Joo. Mä siirrän tuon mikki vähän ylöspäin. Jotkin. Ehkä jotkin näin. En mä tiedä, onko se hyvä nyt siinä. Alrighty. Hei, mä ollaan perillä. Joo, mä kyllä nyt käytän creative modea tässä taas. Kun mä rakennan tuon basea tohon noin. Koska mulla on titani. Mä enkö lähteä etsiä. Menis koko hitto tunti siihen, kun etsis lisää titani. Joo. Ai niin, tässä mä taisin yrittää tota tehdä jossain jaksossa telakkaa tolle Cyclopsille. Mut siellä tuli semmonen iso kivi vastaan, mitä ei pystynyt ottaa tuolla terraformerin pois. Niin niin. Se vähän rajoitti meidän hommaa. Okei. Okay. No taas on kumminkin mukaan. Pistä se kakkosen. Hei, eikö vielä joku yhden tommosen se picture frame? Joo, ei. No käydään, kuulkaa, vähän testaa. Otetaan tosta terraformin käytöseen. No. Niin sit tää pitää olla siellä tosi tarkka. Et sinne jää semmosia pikkusia kiviä. Niinku leijalle. Mikä tää tuli vastaan? Siinä on vaan tosta hiekkaa. Mä voin tehdä tälleenkin, kuulkaa. Joo, hetki. Noin. Juu, helvetissä nopeamman. Nice. Oho, meni vähän ylös. Mahtuisiko se tohon noin? Tässä niinku silleen niinku leveyssuunnassa. En ole ihan varma. Ui hitto. Yes. Noin. Tohon meinaa jäädä tollanen. Jup. Vähän tulee pimeet tänne ehkä. No ihan kevyesti. Oh fuck. Jääks ton semmonen pikkunen? Ei jääny. Ehkä. No hito tommoset valkoiset jutut hämää aika saatana sen väliin. Joo. Tästä tulee erittäin hyvä. Joo, täällä ei niinku nää mitä. Ihan perses. Okei.
Okei, otas tommonen Cyclops. Katsotaan miten... Ei se nyt tonne mahu vielä. Sinne vaan pitäisi tehdä beissillä tuonne toiseen päähän, et sinne niinku on mitään järkeä tehdä tommonen telakka. Se vois olla siisti. Juu, ei jumaa. Siit vois olla mage. Ei tääkään mahu tonne vielä. Ei no ihan varma. Katsotaan. Wow. Ne ei kyl millään. Hyvin näkyy toi juttu tuo. Pitää kyllä olla helvetisti isompi. No ei se kovin paljon pidä olla isompi. Käydä se katto. Mistä mä pääsen pois? Tuolta. Hubli-di-hubli. Nyt tämmönen ihan random kysymys. Kuinka mä noin menossa tubekooli tänä vuonna? Nyt on väärä nappi. Niin tässä on tämmönen kivi. Näitä ei saa tuhottua. Nää on huonoja. Tää voi ottaa pois. Se oli basaltti. Ja nää kivet on tommosia, mitä pystyt tuomaan. Joo, ihan puskista tuli tommonen kysymys. Mä en oo ihan varma, kerkeeks mä tulee sinne. Vähän riippuu, miten noi kesäfestarit menee. Se on kuin sähköposti. Jurassic Went Live. Jos kiinnostaa live-musiikki, Rocksmith kautta akustiset striimit, musiikkistriimit, käykää kattoo Jurassic Twitch.tv:ssä. Elikkä se on niinku Lasa. Kaikki varmaan tietää Lasan. Se on meitsin broidi. Pelaamme esimerkiksi Sniper Elite. Snipa-pelejä. Lasan kaa. Käykää kattoo, jos kiinnostaa. Fallat kai tolleen. Se on muuten jännä. Kaikkien muitten kanavia tämmösiä juttuja kyllä pystyy niinku ite mainostaa tolleen noin, mutta sit kun oma kanava olisi kyseessä, en mä pysty vaan tolleen, mene hei mun kanavalle siihen tilasi ja paina likea tollasta. Ei oo mun juttu. Ei koskaan ollut. Eikö se mene joskus? Joo. Tuli vaan tolleen mieleen, että en kyllä ikinä vissiin missään videossa sanon, että painakaa like-nappia tai tilatkaa kanava, jos ette ole tilannut vielä tätä tämmöstä. Jos mä sen tilauksen on ansainnut, niin kyllä se varmaan sitten katsoja itse tilaa sen. Tohon muuten jäi tommonen pikkuinen tötsi. Tossakin on. Noin kun törmäni, kun hiton mutka menee mutkalle. Tai se niinku Cyclopsi. Meinaan. Miten iso tässä pitää tehdä? Tää on hirveen näköinen. Onks tossa ylhäältä vetää vähän pois? Jokainen subi on lalun arvoinen. Eikö mitä se menet biisi? Noin. Rupesko olemaan jo? Oh fuck, mun pitää loppuu happi. Ihan jees. Ja varmaan ihan hyvä siinä vaiheessa lähti kokeilemaan mahtuista. Okei, kokeillaas. Ei, mitä hitto. Voi olla tossa niinku sivulta. Vähän ihkeä. Ei, kyllä se mahtui sinne. Nyt tapahtui jotain hirveet. Mitä helvettiä? Ottaa katostakin. Jee. Yeah. Okei, okay, telakka valmis. Oh fuck, pääskö sitä pois? Pääs! Okei, okay, pitää olla vähän helvetisti pidempiä. Tuo on yllättävän pitkä tuo Cyclops. Ei se mun... Mitä hittoa? Telakka melkein valmis, joo.
Okei. Okay. Jätetään se projekti siihen niin hautumaan vähäksi aikaa. Okei, okay, kaikki ketkä on päässyt tänne saakka videoon, kirjoittakaa kommentteihin vaikka, että tykkää, jos on sukat jalas. Tämä on tommoinen tyhmä juttu, mitä jengi sanoo nykyään videoissa. Ihme meininki. Mut nyt kreatiivä päällä. Koska fuck the fuck. Fuck the fuck. Saanko mä tämän pois tästä? Tuhoudu. Kiitos. Täällä on niin hirveesti noita hiton puita ja tämmösiä, niin ihan persessä tätä juttuna. Saanko tätä pois? Ei, hyvä. Hyvä juttu. Vitonen. Tossa on vitonen, jes. Aina mä painan tätä väärä nappia. Toi nappi. Paina sitä just. Hetkinen, miksi mulla on kreatiivinen päivä? Noni. Mietikin, että vähän hidas. Vähän hidas oli. Alrighty. Tehän tähän kulkee tämmönen putki. Kaksi putkea. Ei mennyt ihan putkeita juttu. Juu. Kolme putkeita. Ai, mutta mitä mä pääsen tämän päälle? Nyt tossa noclippi, aika jees. Ehkä mun pitää tehdä tälleen vaan. Oh no, oh shit, fuck. Mitä hittoa, come on. Come on. Joo. Yes. Ja sit tohon noin töötti. Vaan pitää saada lisää tohon noin töötti. Juu, tästä voi tulla mielenkiintoista. Vaihtaaks toi muuten... Joo! Vetelee ihan mestoa toi juttu toi. Taiva. Miten mä nyt pääsen tonne sille järkevästi? Ups, väärä nappi, kiitti. Oh no. Hyppele. Tähän perseestä tää juttu nyt. Miten mä pääsen tonne fiksusti? Oh shit. Riittääks nää kaukaa? Nyp. No joo, tästä tulee erittäin kaunis. Erittäin kaunis tulee. Riittääkö tossa basis toi? Kai se riittää. Tässä tämmönen juttu. Pistetään toi Terraformer 1 ja toi 2. Näin tää käy. Juhu. Joku sanoi myös kommentti, että tässä semmonen pylväs taivaassa tai joku vastaava. Nyt tässä nyt tullo. Tekeillä on. Tää on ihan jees. Tää on erittäin mahtava. Nyt varmaan... Ei, perse. No. Oh no. What? Ota sit pois yksi. Kiitos. Nyt. Yes. Hacks to the max factor. Mitä helvettiä tapahtuu? Klippasin itten sen seinän sisään. Ei persi, pääsin pois tätä. Pääsin. Juu!
Onko tämä nyt oikeasti helpoin tapa? No siis ei varmaan, mutta näin mennään. Jeep. Jeep. Juu, kyllä tää tästä kuulkaa. Pikkuhiljaa. Kaksi juttua ollaan saatko tehty. Ensimmäinen oli se juttu ja... Ei kun kolme juttua! Meillä on telakka valmis! Miten niin ei oo? Se on hieno telakka. Ihan ite tee. Noin, sitten vaan lisää noita putkia. Pitäis saada tohon saada yksi. Kiva. Mites korkea? Me ei ole kovin korkea vielä. Hui. Ei mut kun matka jatkuu yläilmoihin. Joo. Varmaan pitäis vähän lähempää tähän tätä juttua. Näin. Tästä varmaan saadaan. Juu. Cool. Sitten taas lisää. 2000 years later. Joo, tehdään lisää. Joo. Aurinkon pimeys, oh. Mitäs sä tässä pistää ton Daisyn? Siinä hävisi aurinko. Herra jestas, että pitää paljon. Pystyykö tota muuten seinää läpi helvettiin? Miks tää kaiku? Echo! Vai onks menikin korkealle tää kaiku sen takia? En tiedä. Pitäisikö tossa tehdä testi? Tehdään vielä yksi ylöspäin. Noin, sit pistetään töötti tohon päälle. Nice! Kato miten tää räjähtää, kun pistän parin noita tolleen. Pistän kolme. Juhuu! Mä voisin haluta ton päälle mennä. Noin! Yes! Hei, mä haluan melkein tuolla! Aika nice. Vedetään vielä pari tommoset tööttiä ton päähän. Tuohon just. Kohta tää räjähtää niin paljon tää juttu. Kyllä pistän yhden tollasen tohon. Joo, me tarvitaan yksi ylöspäin. Nice. Pitäisikö siihen pitää? Pistä vielä yksi putki. Ei vitsi, olisiko me voinut cheattaa vähän paremmin näiksi putkeen tänne. Cheatataan ikkunat siihen. Cheatataan. Tää meni ihan cheatiksi koko juttu. Noin, sit mä haluan päästä tonne jotenkin. Tää näyttää ihan just siltä, että täällä on joku käynyt. Onks tää hyvä? Yhperässä, tää on just hyvä kohta. Nice! Vedetään tähän tommonen... tämmönen putki. Nice. Ne kyllä ihan hyvin, hirveen hyvässä kohta. Eipä, tehdään ton base. Tommonen ruumi. Eikö ruumista saa tää? Miksi ei? Mitä siinä on edes? Onks siinä seinä edes? Ei oo. No saanko siihen putken? Joo? Saanko toisen? Saan. Yes! Sen kyllä tarvii vähän ehkä toisenkin. Tarvitaanko yksi vielä? Olisiko tommonen L? Saanko... kokeillaan tähän. Ei pysty tekemään ihan perseestä. Tippuuko tästä alas? Ei, tehdään siihen hatchi.
Okei. Kiitti. Ai niin, tähän pitää tehdä ne tikkapuut vielä. Zoom! Ai vitsi, meni väärinpäin. No ihan sama, toi ihan jes. Katsotaan, se oli vettä. Hups, lähti pois. Oho, vahingossa kohta tulee ikkunoita. Ei mitään järkeä. Oh fuck. Hups, miten tohon tulikin tollanen? Ja lisää vaan. Nää on ilmestyy tänne yhtäkkiä nää ikkunat. Mitä järkeä? Ai vitsi, on hienoa. Eikö se ollut tässä se tikkapuut? Ladders. Nice. Ihan tommonen pikkunen pudotus. Zoom. Cool. Mä oon vähän pettynyt, kun sen ylös ei sanoo, että isoja huoneita. Käydäs vähän kattomme, että tää näyttää. No aika hirveet noi rakennelmat tossa. Alright. Mut jos mä jatkan, pystyskään tonne päähän tehdä? Käydän kattoa. Mä en jaksa kiertää, niin mä oon laiska. Niin tänne päähän, kun mä yritin sitä. Joo. Jaa. Jaa! Ei sitten. Noin, ei vitsi, tää on sieni, syödään se. Mites mä pääsen tosta? Tää on semmonen hieno systeemi, että nyt pääsen katon tosta näppärästi. Noin. Jeppi heiluu. Enkö mikä? Just se. Ei vitsi, nyt mä haluan takaisin tonne. Hirveen vaikeeta, miten mä pääsen pois täältä? Oh-oh. Tälleen. Vähän jännitti. Ihan silleen snadisti. Ihan hirveesti. Sitä tänne ikkunat. Ja tää ei oo ikkuna. Nyt on hieno. Nice. Nyt se kreatiivi pois. Aika siistit näköalat. Joo. Se on tunti 8 minuuttia väännetty jo. Vois tehdä tota loppushoota pikkuhiljaa valmistella. Pistäis kuulkaa tommonen juttu tuleen tuolta. Sub Cyclops. Siihen niin. Viedään meidän kamat pois meidän taskuista. Voitais mekin peruuttaa tää pois täältä reiästä. Tuossa Cyclopsissa ei ole mitään mitään tota moduleita, niin mikään se kestää ihan hirveän syvälle. Käydään vähän räjäyttäessä. Joo, toi pitää kyllä tehdä valmiiksi jossain vaiheessa. Mä käyn joskus off-kameraa sen ääressä loppu. Totta, mikä helvetti toi on? Niin tuossa sieni. Tänne mahtuu kama. Toi ei mahdu sinne. Toi mahtuu tonne. Nyt on kaikki tyhjät. Taskut siis tyhjänä. Ai niin, mulla oli hiton. No, kyllä mä sain takas. Eiku, ehkä varmaan en mä tiedä. Ehkä mä seivaan tähän. Okei, sitten. Cyclopsin kyyti, missä ne dei. Aika hidas. Semmonen valkoinen. Ihan uusi pränikkä. Tuli tehtaat ihan äsken. Ilmesty siihen vaan. Oliko se meidän ensimmäinen Cyclopsi valkoinen? Se minkä tehtiin. Onpas tää tyhjän näköinen. Joo. Mä tiedän mihin mennään leikki. Kattokas tää. Mites syvälle? 500 metriä. Ei kovin syvälle.
Ei kovin syvä päästä, mutta se ei haittaa. Pistää full fucking speed ahead. Tossa pitäisi olla tuo täällä näin semmonen erittäin mukava kaveri. Hei, onks tää aina ollut toi seinä tommonen ihan tommonen? Eiku niin, tohon tullut tuo juu aivan ihan siisti. Tää on niin vanha tää save, niin tää on vähän tämmönen erikoinen. Okei, tääl pitäis olla toi Leviathanin Reaperi. Jossain. Koska täällä on tämä. Tämä meistä. Where are you? Siellä se on! Jumalauta. Ei, mut se ei tee tälle mitään vissiin. Kyllä se vähän eikö tekee. Töt. Tää tulla. Ei sitten. Ei leikitä. Perkele. Lähti vaan menee. Onks tää nyt straight? Mä oisin niin halunnut vähän säätä. Nyt kuuluu helvetillinen ääni. Nyt tulee joku hirveetä vauhti päälle. Oh shit! Creature attack! Who goes there? Ei se on se meidän kaveri, mä lähetän. Mitä hittoa? Et varmaan uskalla tulla uusiksi. Sieltä tulee. Suukka auki. Mä haluan jää sen päälle. Peruutus. Perkele. Peruutus mutkalle. Sinne meni taas. Et uskalla tulla. Ei siellä se oo. Tule nyt saatana. Noni, nyt tulee. Kapum! Tekis tois damakemi. No hyvin vähän. Töötä. Nähä. Joo, mennään tässä kuule syvälle. Onko tässä se 500 metriä? Oh no. Hei, seitan. Hei, seitan. Juu, mä tuun täältä nyt. No! Jännittää! Ei mä yritä päästä tänne syvälle. Yksi vaan tulee riehu. Ei tää ois tarpeeksi syvä meistä tää. Kolme, sitten kaksi. Tää on muuten se yksi, mitä mä silloin etin joskus. Tämä näin. Rekki. Riittääkö mun sähköt riittää? Eiks tää niinku on vähän syvempi jostain tää päin? Tämmösen kunnon syvän. Mennä sinne. Ei se ollu. Voi ei. Tosta välistä. Kyllä se vähän teki damage, mutta ei ihan tarpeeksi. Mitenkään te pystyis räjäyttää sitä kunnolla? No siis menee ihan vaan syvälle. Täällä on toinen! What? Lähti menee sekin. Vähäks aikaa. Oh wow, moi! Hirveä vihanen huuto. Sieltä tulee hirveä vauhti. Äkki karku. Syvemmälle. Let's go! Mä ois muuten voinut pitää sen Seagliden mukana. Mulla on pitkä matka uida. Fire detected! Kohta se sammu. Joo? Missä se seinä on? Oh fuck! Seinä tulee vastaan! Helvetti! Oh no! Tulta munille! Mikä se oli? Nää seinät bugittaa tää, mitä helvettiä?
Kohta rysähtää. Abandon ship. Oh no! Kaikkihan tulee. Mitä? Täällä on hirveästi reikiä joka puolimeksi tuolla. Kyllä se menee pikkuhiljaa. Nähtävästi jees. Oh no! Happi loppuu. Oh no, täällä ei mitään järkeä nyt äkkiä pois. Oh no! Jotain tapahtuu. Täällä on ihan hirvittävä meininki. Meneekö tämä vielä alaspäin? Eiks me kreatiive alas? Perkele. Voi ei! Mitä täällä tapahtuu? Oh shit, mä oon tulleen säkkiä pois täältä. Oh no, helvet niin pimeetä. Ihan mutkalla meidän vessa. No niin, räjähdä pois. Pum! Täältä näki muuten. Why no blow? Explosion. Explosion? No explosion. Meni sähköt. Nyt tapahtuu hirveetä! Holy moly! Ribbedonis. Rest in peace. Siihen se jäi. Selvä. Otat vähän lentää metalli. Okei! Okay. Eikä siinä mitään. Meneekö vielä alaspäin? Mini. Nice. Se menee aina alaspäin, kun mä menen sitten lähemmäs. Joo. Ei kai siinä mitään. Jätetään tähän tää satane. Ei me ihan hirveästi kerätty mitään ihmeellistä tekemään, mutta rakennettiin nyt vähän kaiken näköistä. Räätettiin tossa Cyclopsi tossa noin ja olisi ihan hirveästi kaikki muutkin, mitä olisi voinut tehdä. Mutta tää nyt on tää tässä. Ja tota, jatkellaan. Mikä tässä meni? Ah, siinä on tommonen piikkonen. Okei. Okay. Oh fuck. Jos mä kuittan, se seiva. Juu ei. Toivotan niin. Joo. Katsotaan sitten, kun toi tulee toi tota... seuraava päivitys. Mitä helvettiä. Niin kun seuraava päivitys tulee, niin jatketaan silloin Subnauticaa vähän lisää. Jonkun matkaa taas ja silleen. Tosiaan tässä nyt loppuu aika paljon kaikki tehtävät. Helvetin hyviä kommentteja oli kaikki pistänyt sinne. Ei ihan kaikki kerrottu tekemään tässä tunnin aikana. Siellä oli vaikka mitä ehdoteltu. Ja silleen. Mut kyllähän me saatiin tehtyä kalastusmökki, tai siis kalamökki. Sit se tota, telakka, jolla me täällä hyvä, telakka tehtiin tohon noin, ja sit vähän tommosta noin. Tommosta rakenneltiin. Tuohon noin. Ja vähän kreatiivia käytettiin ihan vaan. Älkää kertoko kenelläkään jota. Joo, tästä on hyvä jatkaa sitten päivityksen tultua. Ihmetellään sitten sitä, mitä siellä on tullut uutta kaikkea tämmöstä näin. Mutta nyt Subnautica jää jonkun pituiset tauolle. En tiedä kuinka kauan siinä kestää, että se tulee se päivitys. Sehän voi tyyliin tulla huomenna. No en tiedä, ei varmaan tuu, mutta siis aika nopeakin voi tulla. Mut joo. Katsotaan, jos jotain uutta kautta vanhaa peliä tulis nytten Subnautican tilaa vähän aikaa. Mä tos yritän keksiä jotain siistiä. Mutta Seven Days to Die tulee, Outlast 2 tulee, Outlast 2 on pelottu läpi. Sitten tulee, no varmaan tänään tulee, tää tulee vissiin huomenna, eli niinku sunnuntai 14. päivä. Tää jakso pihalle. Silloin tää tulee viimeinen Outlastikin. Sitten mulla on enää Seven Days to Die, mikä pyörii. Okei. Okay. Mut joo, ehkä mä keksin jotain siistiä, mutta katsotaan. Tosiaan Subnautica taas seuraavalla
kerralla päivityksen kanssa ja tälleen näin. Kiitos kaikille, ketkä jaksoi katsoa tänne saakka. Ja tota... Sillain. Ei mitään. Nähdään taas ja ihmetellään seuraavissa videoissa. Moro moro.